Tervetuloa Raija Suomisen kanavalle. Raija Suominen on tämmönen vanha mummikkeli. Kai sen sitten voi poistaa. Voi poistaa. Silloin joskus 100 vuoden päästä. Ja nyt parhaillaan hän ratkoo ristikkoa. Eiks niin? Joo. Raija Suomisella on Nokia 61, minä en edes muista. Nokia 6151 puhelin. Raija rakastaa myös kukkasia. Se on miksi täällä on miljoonia kukkasia. Kukat näyttävät hienoilta. Joka ikinen on hieno. Ja siellä on toinen kukkanen, toinen ja niin edelleen. Toivottavasti tykkäsitte tästä ensimmäisestä videosta. Me nähdään ensi videossa. Siihen asti se on moro!